Joo. Moi taas kaikille. Mä en oo jaksanut. Mulla ollut aikaa, eikä ei mulla ollut aikaa. Mä vaan suoraan kun tulin kämpille. Mä pesin hampaat ja painun vehkuille ja saman tien nukuin. Työllä oli hirveä lätkä jono siellä suihkussa. Mä olin jäänyt joka ei käynyt suihkussa ja mulla oli kaikista viiden tavaroita. Joo. Mä pestä hampaat ja pukee vähän polttopäälle ja lähtee menoksi. Ja sit me taas oltiin sinne 11 astetta siellä. Sitten sunnuntai. Sunnuntai oli maailman paras päivä, koska olivat siellä vestareilla. Joten siellä oli oikeesti maailman ihaninta. Mä menen ensi vuonna sinne. Mulle kuuluu ihan hyvää. Huomaa varmaan, että hiustyyli on muuttunut